Kiitos, kiitos. Rockier. Kiitos. Kaikille bändeille kaksi päivää. Vitu hienot. Mestarit, tosi kunnia olla täällä. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Infinite kiitos. And you are such a tiny little girl, I thought, how did you get every inch inside of you? Well, I can tell you, but I'm about to tell you. So we're talking about a life measured in inches. Turkulaisia tänään. Machomies Turusta. Hernius. Näytä muna. Näytä muna. Okei, otetaan seuraavaksi sellainen. Yllätys seksistä kertoo biisi. Tää on seks. Antiseks. Aikaan. Come on.
Jos kiinnostaa Inferior Destroyer, 5 kappaletta levyjä jäljellä, 5. kappale. Voi tulla kysyä keinoja. Kyllähän rock-peari pystyy parempaankin, että pystyy. Kunnon meteliä ja mossia ja tää seuraava kuitenkin on semmonen perus perseepano biisi, että ei jätä naisia kylmäksi. Niin kannattaa ottaa tästä mun ensimmäisestä hypystä mallia, kun seuraavan kerran menet miehen naisen kanssa sänkyyn. Mitä se vaittaa? Hei! Ittaani tappasas niin? Mulla on todisteita. Batterista halus. Thank you.
biisin? Hei, nyt on taas rintojotani seuraavaksi. Oh yeah! Much quality! He said, I can smell your cunt. I see. I myself cannot. Avery, Cole. Joka on aina saanut tänään illalla paikkansa täällä, se on Janne Soha ja kumppanit, niin vitu hieno bändi, ollaan tunnettu muutakymmentä vuotta, ja mä en tiedä laulaanko hän täällä mitillä, mutta nyt joutuu sitten mun tissiin kehottaa. Politics speak! Thank you.
Ministeri ja kiittää. Kiitos paljon.